Moi, mä oon Juho Halonen, 33-vuotias sotkamolainen hiihtovalmentaja, kotosi Reiserveltä ja aika nuori hiihtovalmentajaksi, mutta nuorten valmennuksen puolella jo aika kokenut, että 10 vuotta toiminut ammattivalmentajana muun muassa Hiihtoliiton U18 ja U20 ryhmissä. Nyt ensimmäistä vuotta sitten aikuisten maajoukkueen matkaa ja mielenkiintoinen vuosi luvassa. Silleen ihan tuttu tiimi hypätä matkaa, että on toiminut tuota Joni Mäen valmentajana aika pitkään ja Katri Lylynperän valmentajana 2 vuotta. Ja osin nuorten maajoukkueen valmentajana ja osin sitten näiden valmennettavien kautta, niin hyvinkin tuttua on tämä A-maajoukkueen muut valmentajat ja staffi ja urheilijat. Että hyvä tilanne siirtyä uuteen tiimiin. Kyllähän mä työskentelen sillä tavalla niin aika tiiviisti omien urheilijoiden kanssa, joiden kanssa teen sitä prosessia ja sillä tavalla niin haluan olla vuorovaikuttava, vaikutteinen valmentaja, että käyn paljon sitä urheilijan kanssa vuoropuhelua. Ja toi hiihto on muuttunut lajina, mutta kyllä se edelleen on niin kestävyyslaji, että kyllä se mun niin tavallaan se harjoittelufilosofia lähtee sieltä kumminkin, että kestävyyspuolella pitää pystyä kehittymään, mutta tämä toinen tavalla olennainen osa on siihen vauhtikapasiteetti, että se kumminkin on hyvin tärkeää sprinttihiidossa, mitä nykyisin on paljon, mutta myös pidemmillä matkoilla niin tuo paljon taloudellisuutta. Se voi saada hiihtämiseen sen puolen kautta. Mielenkiintoinen vuosi. Pekingin olympialaisia kohti mennään ja koronan takia tulee niinkö joukkueella nyt paluu tavallaan siihen korkean paikan harjoitteluun, mikä näyttelee sitten harjoituskauden osalta isoa roolia. Ja viime vuosi oli naisille sikäli erittäin hieno, että siellä tuli viestimitali Oberstdorfin MM-kisoista. Ja kyllä mä niinkö odotan, että me pystytään joukkueena parantamaan viime vuodesta ja vielä tasaisemmin menestymään hyvin. Ja saadaan kumminkin aika pienen joukkueen niin yksilöitä kehitettyä hyvin eteenpäin. Laskelmoiva, intohimoinen ja hyvä kaveri. Analyyttinen, positiivinen ja kannustava. Analyyttinen. Tekstari ja se yleensä alkaa moro. Tekstari. Diesel. Some. No, akateeminen vartti, mutta parantuu. Akateeminen vartti. Taidolla. Aika paha. Ehkä taidolla. Juho, tulee numerotarkkoja väliaikoja ja ne kyllä varmasti kuulee. No Juho, kyllä sä kuulee melkein puolikin, saa kilsaa ennen kuin tulee kyseinen väliaikapiste. Kyllä niinku, jos niinku äänen mukaan niinku voi arvioida kaveri, niin kyllä aika hyvin hoitaa sen tontin. Kyllä mä aika kovaa kannustaa, että kyllä siellä varmasti väliaikaa tulee matkaan, mutta sitten tulee semmoista aika positiivista viestiä ja isolla äänellä.